No niin, terve vaan kaikille. Nyt ollaan Iijoen täällä varrella ja mä tulin tämmöiseen paikkaan, missä mä tiesin, että on näitä lahopökkelöitä. Ihan luonnon itse tekemiä. Niin kokeillaanpa tuohon koivuun tehdä nyt, että kui se on pehmennyt ja onnistuuko siihen tehdä tuota. Tuossa oli myöskin tommonen haapa. Haapa tuossa näkyy. Mutta tuolla näkyy tuotakin tulvivaa Iijokia. Niin en alkanut siihen tekemään, kun siinä näkyy olevan koloja. Näkyy olevan koloja jo ja siinä saattaa olla jopa linnulla pesää, niin ei mennä sitä häiritteen, kun nyt on tämmönen aika keväästä, niin pitää katsoa sekin, että ei mene semmoiseen tekemään, missä on jo pesäkoloja, ettei häiritse turhaan. Tämä on kyllä tässä jo kääpiä kasvaa. Katsotaan minkälaista puuta sieltä löytyy. Että vähän laholta tuntuu kyllä. Sehän se olisi optimitilanne, että löytyisi semmonen ontto. Että sais puhkastua tämmösen onton puu. Ja ei se olisi sittenkö möyhiä vaan sinne semmonen tila. Ja tosiaan heti alan tuosta porraamaan ylöspäin. Joo, kyllä tämmönen menee helposti, tämmönen vähän lahompi puu. Nyt ollaan tuossa keskimerkissä, mikä eilen katsottiin. Tuosta nyt lähden laajentamaan sitten. Joo, jatketaanpa porrailua. Joo, nyt taisi käydä niin, että mulla meni tää pora läpi. Innostuin porraamaan liikaa. Katsotaanpa miltä se näyttää tuolta toiselta puolelta. Aha, mä alkoin tekee tommosen kohtaasta. Joo. Alkoin tommoseen kohtaan tekee sitä, niin Näkyykö siellä mitään siellä? Ei siellä nyt linnulla ollut pessää tuolla, mutta se tosiaan tuli läpi tuo. Mä että miten se noin aikaisin tulee läpi. Elikkä en tutkinut kunnolla tuota runkua. Ei se haittaa, jos toisellakin puolella on reikä, mutta jatketaanpa hommaa.
Joo. Kyllä siinä nyt on pesäonteloja. Pitäisi olla aika isokin tuo ontelo. Menee tuo viimeistä viivaa myöten menee tuo. Ja kyllähän tämmöisestä lahosta puusta äkkiähän tällä tekee. Ja mä nyt otan se sillä, että se on suuaukkua myöten täynnä muhaa, niin saa linnut itse sitten touhuta loput siinä. Siinä on nyt 2 lentoaukkua, sieltä päivä paistaa tuolta vastapuolelta, mutta ei voi mitään. Mä en hoksannut tuota. En tiedä, pitäisikö tähän tehdä alemmas sitten. Tässä on tämmönen oksahanka. Oksan tynkä. Nämä on monesti semmoset, että ne on valmiiksi lahoja. Jos tekis vaan tuonne niinku lähtiä. Lähtiä vähän linnulle. No kai se pitää varmaan tuohonkin tehdä kolon. Joo, tähän tuli nyt toinenkin reikä. Kolo. Tää saa parhaiten tää muhan pois sillä, että pyöräyttää vähän aikaa ja sitten vetäasee tämän ulos. Tällä tyylillä. Näin. Siihen tuli semmonen kolo. Kolopesijälle kolo. Ja tuolla on toinen. Vielä on toinen. Joo, kyllä siellä pitäisi nyt olla ihan tarpeeksi iso ontelo tuolla. Ontelo siellä. Pirtti näkyy siellä. Joo, siellä on muhaa pohjalla. Joo, tähän tuli nyt niinkö tuo ja sitten tuli nämä 2. Eli 3 pesäkolua tuli tähän. Tuossa näkyy tuo 1 ja tuossa näkyy tuo. Jes, ja tuolla on vielä 1 semmonen lahopuu, niin mä käyn siihen tekee. Tuolla yhdellä tekkeepi, niin no niin, siinähän kato näkyykin tuo pesiä, mikä äsken oli, niin siellä on kirjosieppo. Kirjosiepolla oli tuossa pesää, niin minä kurkkasin tuon 1 kolon tuosta, että siellä taitaa pesää olla, ja niinhän siinä on kirjosiepolla pesää tuossa. Se on tuossa. Ja tämmönen vanha haapa, niin tää on hirveän arvokas sillain niin. Noihin oksan kohtiin tulee semmosia luontaisia pesäkoloja. Lähtee tuo oksan kohta lahuamaan sillä. Joo. Tuossa nyt vilahti tämä mun salainen ase tähän, että mä saan kuvattua sillain kännykällä, että laittain peilin tuohon tuommoisella kuparilangalla. Jos mä jotakin selitän niin kuin edellisessä tämän aiheen videossa, niin kävi sillä, että puoli päätä ei näkynyt ollenkaan. Niin jäi vähän harmittaa, kun muuten tuli ihan hyvää juttua. Jes, ainakin omasta mielestä. Joo, tuossakin on pesäkolo tuossa. Ei ruveta tuohon porraamaan, kun siinä on jo pesä. No niin, tulin tämmöiseen vanhaan mettään ja mä tiedän, että tässä ei ole koskaan kirves käynyt. No täällä kyllä näkyykin sitten lahopuita aika paljon. Ja tähän ei varmaan hakkuuta koskaan tuukkaan, kun tää on tämmönen yhteismaa ja vanha saveottopaikka, että ei tähän varmaan saa hakkuuta mistään. Löysin tämmösen lahopökkelön. Katsotaanpa, tähän tehdään hömötiaiselle nyt. Hömötiaiselle tehdään pesätä. Saa varoa, ettei se kaavu tää pökkelö, kun tätä
tässä porrailee. No niin, se on sen verran pehmeää puuta, että se käy kattoo ja saattaa olla, että se itse tekee loppuun se. Ei tehdä tuo enempää. Joo, ja tässä on seuraava oikeinkin hyvä aihio. Oikeinkin hyvä aihio, mihin tehdään, niin pinta on niin kova, että se ei se hömötiainen pääse tuosta läpi. Niin se on niin höttöstä tuo puu tuossa, että en tee tuo enempää tuohonkaan. Se kaivaa itse loput sinne. Menee tosi keviesti, kun löytyy tuommoinen lahopuu. Kunhan saadaan tuo pintatuohi rikki siitä. Niin. Ne olikin Oulun yliopiston tutkijat, niin käännän tuota peiliä, että mä näen, että Oulun yliopiston tutkijat, niin ne oli tehnyt semmosia tuommoisesta lahopuusta, mitä tuossakin on tuossa, näkyy tuossa maassa. Niin tuommoisista leikanneet palasia. Ja kiinnittäneet niitä sitten, nostaneet rautalangalla puurungolle. Niin semmoisen oli ruvennut hömötintti pesimään. Ja mikä se niin tässäkin on niin taustalla taas, niin no ensinnäkin tietenkin täälläkin liikkuu hirviä tällä alueella, me ollaan täällä Sydänmaalla, niin että saataisiin tänne niitä lintuja, jotka syö hirvikärpäsen noita munia ja hirvikärpäsiä syövät ja tietenkin ne syö punkkejakin.
tällä nyt käydään niin taistelua hirvikärpäsiä vastaan ja tietenkin lintukannat nousuu. Ja yksi mikä on tietenkin niin muurahaispesät, että niitähän kannattaa kans vähän, tuolla kun raivailee mettiä, niin kaataa sillain puita, että ne pysyy elinvoimaisena. Ja sitten pihapiiriinkin, niin mä oon hoksinut, että kun maamuurahaisia haluaa sinne, niin laittaa huopapaloja vaikka nurmikolle ja antaa olla jotain maisemoisia sillä, että siellä on niin katto niille, että se pysyy kuivana. Johan tulee maamuurahaisia ja se on kyllä melko varma, että missä on muurahaisia, niin sinne ei tuu punkit eikä muut. Ja se on niin semmoinen yleispeto tuo muurahainen. Joo. Joo, siinä näkyy kuvassa taas lahokoivu, missä on kääpää kasvaa, niin mutta kun siitäkin tehdään alakua sille oho, nyt mä pittiin tuosta kiinni. Tää on tosiaan niin höttyä, että siitäkin lähtee. Siinäkin on pesäaihio nyt valmis. No nyt tähän mettäalueelle tehnyt semmosen, onko mä tehnyt 4 pönttöä ja akkua on jäljellä 3 pykälää 4 jäljellä akkukoneessa. Että kyllähän tällä aika äkkiä tekee näitä koloja tänne. Tässä nyt jyrsitään vanhaan kuolleeseen kuuseen. No niin, nyt tultiin tämmöiseen talousmetsään ja kyllä täälläkin on näitä aina tämmöisiä puita, missä on, mikä näyttäisi lahopuilta, niin tässä äsken pörräs hirvikärpäset tuossa. Eiköhän tehdä tähänkin. Tuossa lähellä on merikotkan pesä tuolla suunnassa, niin mä jos hiippalan tuonne mettän reunaan ja käydään kattoo. Se näytti olevan se kotka pesällä, se istui siellä. Tuosta kun tuli aika kaukaa näkki sen pesäpuu. Joo, mutta porataanpa tätä.
Joo, semmoista. Tuossa oli vähän kovempaa tuo puu, niin ajattelin, että porraan sen nyt vähän niin kuin enemmän. Jos se on kovan tuntosta, niin porataan sitten isompi ontalo sinne. Joo, täällä mettä sisällä hiippaillaan nyt tuohon. Noin saa 50 metrin päähän sitä pesästä. Mä tuun tuohon mettän reunaan. Ja siitä sitten vasemmalle. Tää kattoo vähän menee. Yritetään täällä varjoissa hiipiä, niin jos ei se huomaisi meitä porukalla. Päästäis tuosta kuulaamaan jostain. Semmoisen aukon, mistä pääsee näkemään. Tuohon mun pitää hiipiä tuohon monttuusan puitten takana täällä aika hyvin, niin no sitä kyllä tarkka näkyy matkalla. Tosi vanha tommonen silta. En kyllä uskaltaisi tuosta kävellä yli. Siitä on varmaan hevosella ajettu viimeksi. Veikkaisin. Joo, mutta semmonen oli kotkanpesä. Kotkan pesintä hommat. Eihän se tuo kotka varmaan tuosta häiriintynyt, kun se on aika tottunut ihmisiin, mutta eipä sitä viiti. Jos menee katsomaankin, niin mahdollisimman nätisti. Tietenkin kun olisi pitempi putki, mutta kännykällä kuvattuna, niin ei mitään. Tämmönen luontoaiheinen video tällä kertaa. Ja täällä menee hirvenpolkuja. Kävellään hirvenpolkuja. Tuosta mennään. Tämmöisiin paikkoihin niitä on hyvä niitä koloja käydä kairaamassa. Se tulee tuommoiseen kuivaneeseen kuolleeseen puuhun helpommin kuin tuoreeseen puuhun. Ja eihän niitä nyt tuoreeseen puuhun kannata tehdä.
tuo sitten vaikka pöntön, mutta aina niitä löytyy näitä. Tääkin on tämmöistä talousmetsää. Oi, te tässä joskus ollut harventamassa. Mutta kyllähän niin kuin täälläkin tämmöistä suometsää, niin kyllähän täältä löytyy. Löytyy näitä huonoja lahonneita puita. Katkenneita. Mutta mä tuossa tekkiin tosiaan niin tuolla yhdellä akulla niin 6 ainakin tai jotakin 6 kappaletta tekkiin ainakin noita pesäkoloja. Että niinku onhan se kun se materiaali on täällä mettässä, niin sinne ei tarvitse tuua tänne muuta kuin käppäillä ja kateilla ja porreilla. Porreilla niitä. Katsotaanpa mihin kohti minä tulin tähän reunaan. Tuossa on tuo kelo. Tuo ajattelin, että mä tuohon tekisin pesäkolo. Ja en sitten kuitenkaan. Niin minä jätin ne mun vehkeeni. Noniin, tässähän siinä on. Joku pöntön kaira. Näköjään tuolla on kameratelinekin ja tänne kairannut tänne näköjään akkukone. On joku mittaviivat tuossa. No, tämmönen. Löytyi tämmönen. Tämä ei lähde enää edes päälle, kun tässä ei ole virtaa. Katsotaan nyt sinne viimeisen viikkoon. Sinne on kaivettu. Kiitoksia katselusta.